tervetuloa seuraamaan Telian elämäpelissä keskustelua. Mä oon Karolina Tuominen ja toimin tänään teille tämän keskustelun hostina. Seuraavaksi puhutaan pelaamisen ja elämän tasapainosta, pelaajien hyvinvoinnista ja kehittymisestä pelaajina sekä valmennuksesta noin 45 minuutin ajan. Valitettavasti tämän koronatilanteen takia me nyt ei päästy messukeskukseen tai studioon, mutta toivon mukaan fiilis välittyy kuitenkin ruudun välityksellä. Etänä otetaan myös meidän puhujat tänään mukaan. Tervetuloa Mikael Sotsi Reenpää, nuorisovalmentaja Helsinki Redsistä, Emeli Vuumera Ikonen, ex-ammattipelaaja ja Helsinki Redsin asiakkuuspäällikkö, Otto Defcon Takala, urheilutoiminjohtaja SJE Sport sekä Suomen Urheiluliiton varapuheenjohtaja ja Tuomas Sadix Louhimaa, ammattipelaaja Ensistä. Lähdetään liikkeelle ja puhutaan ensin vähän pelaamisen tasapainosta. E-sportin parrasvalojen ulkopuolella riittää arkisia asioita, mitä kenellä tahansa voi olla elämässä. Tasapainottelua työn ja vapaa-ajan välillä, fyysiset vammat ja jaksaminen. Teillä kaikilla on varmastikin kokemusta siitä, mitä ammattipelaaminen oikeasti tarkoittaa. Mitä se oikeasti vaatii olla ammattipelaaja? Aloitetaan Tuomaksesta. No, toi on aika silleen laaja kysymys, että sen vaatii tosi paljon monia asioita, että se vaatii, no ensinnäkin sen, että sun pitää tehdä tosi paljon aikaa sille ja rakentaa oikeastaan sun elämäsi ympärille, että ei kenestäkään sattumalta tuu niinku ammattipelaajaa, että se vaatii niinku määrätietoista duunia tosi paljon, niinku puhutaan jostain 6-8 tuntiin päivittäin. Ja sitten totta kai siinä on eroja aina, että jotkut pelaa enemmän, jotkut vähemmän, jotkut vähän lahjakkaampia. Mutta ammattipelaaminen ainakin vaatii sen ajan ja sitten tietenkin semmoista tietynlaista omistautumista. Ja kyllä mä sanoin, että semmoinen ripaus ehkä semmoista lahjakkuutta, sosiaalisia taitoja, kaikkia tommosia, jotka niinku on jo sulla ennen kuin sä tavallaan tuut pelaamaan tai alat pelaamaan. No minkälainen olisi tällainen ammattipelaajan esimerkkipäivä? No siinä on, no mulla on ainakin ollut yleensä semmoista, että heräsin joskus 10 aikaa, 11 aikaa, sitten perus aamuhommat, käy jotain suihkussa, syön, sitten me vaan lämmittelee yksin, katoin jotain omia vanhoja juttuja tai mitä ikinä, se vähän riippuu, mitä haluaa tehdä silloin. Sitten treenit yleensä kestää sitten jostain 1-8-7, vähän riippuu tietenkin, että onko pelejä tai jotain tämmöistä, mutta sitten on loppuilta periaatteessa vapaata, mutta mun mielestä e-sportsissa on vähän silleen, että se vapaa-aika on vaikea määrittää, että aika harvoin pelaajat osaa olla silleen, että ne ei tee mitään niinku silloin vapaa-ajalla, että yleensä se menee sitten siihen, että vähän pelaa vapaa-ajalla, saattaa katsoa muiden pelejä, valmistautua seuraavaan peliin, mitä ikinä, mutta se virallinen työaika siinä jostain 1-8 ehkä. Niin, jos tälleen mietitään tilannetta, että sun harrastuksesta tulee sun ammatti, niin silloin saattaa olla aika vaikeaa erottaa ja tasapainotella tätä, että jos sun harrastus on sama kuin sun ammatti. Niin miten tästä toimii näin niin kuin normaalissa elämässä, Mikael? Mitä mieltä? No tietenkin siinä on aina se, niin kun, se on tietenkin aina mahtavaa, kun saa harrastuksesta tehtyä ammatin, mutta se tasapainotus just siinä, että ei niin kun burnouttaa itteensä just sillä, että niin kun Tuomas sanoi, että tosi usein sitä vapaa-aikaa käyttää just siihen, että katsoo CS, esimerkiksi nyt puhutaan tällä hetkellä CS:stä, niin katsoo niitä sitten pelejä ja ehkä katsoo vielä jotain lisää juttuja sun muuta, niin se tasapainotus tietenkin riippuu henkilöstä, mutta esimerkiksi niin kuin omalla kokemuksella justiinsa se, että pitää ne työasiat ja harrastukset niin kuin erillään. Että menee vaan, voisi sanoa, siis ihan pieniäkin juttuja elämässä, jotka voi auttaa siihen, että pitää ne erikseen, on mun mielestä ainakin tärkeää just sen takia, että ei tule sitä burnout-fiilistä ja tälleen, mutta joo. Siis. Se on tosi miten tärkeää. Miten sitä oppii niin kuin oman rajansa tässä? Anteeksi. Jatko vaan, Emeli. Tuosta olin tuossa aiheessa palaamassa nimenomaan, että mihin Mikaelkin viittasi, että on tosi tärkeää, että se niinku identiteetti sillä pelaajalla, oli kyse sitten harrastus tai ammattipelaaja, se ei pyöri täysin sen yhden asian ympärillä, että varsinkin silloin, kun
silloin jos näin käy ja se pyörii, eikä ole välttämättä niitä niin kuin perin ulkopuolisia asioita fiksusti hoidettuna tai ole kunnossa tai ei tee koulutehtäviä tai mitä ikinä, niin silloin se alkaa se liikaa pyörin sen elämän sen pelaamisen ympärillä, jolloin myöskin sitten nimenomaan tämmöiset epäonnistumiset ja negatiiviset jutut, mitä mahdollisesti käy siellä pelirintamilla sitten, niin ne myöskin sitten kärjistyy ja vaikuttelee tai vaikuttaa liian suurta, tai näyttelee liian suurta osaa sitten sen pelaajan niin kuin sielun maisemassa niin sanotusti. Joo, just näin. Ja tuohon vielä ottaakseni kiinni, niin tosiaan Tuomas avasi hyvin sitä, että minkälaista se niin kuin pelaajan todellinen arki ja ne määrät on, mitä se vaatii, että voi kasvaa huippupelaajaksi tässä. Ja vähän viittasi niihin ominaisuuksiin. Me varmaan tullaan tässä myöhemmin vielä tarkemmin syventymään siihen metaan, että mitä kaikkea erilaisia osaamisalueita siihen huippu-urheilun arkeen kuuluu. Ja vastaus ehkä tuohon ensimmäiseen kysymykseen myös siitä, että mitä vaatii olla ammattipelaaja, niin vastaus, mä toivoisin, että se olisi mahdollisimman vähän, mutta se todellisuus on tällä hetkellä se, että EU-urheilun elämään kuuluu kaikkea. Siihen kuuluu liikaa asioita. Ne vaatimukset on liian kovia tällä hetkellä, koska kulttuuri on vielä tosi nuori. Meillä ei ole mukana hirveästi managereita tai asianhoitajia, agentteja, niitä tukihenkilöitä. Perheet ei välttämättä ole hirveästi vielä mukana. Siinä organisaatio ei ehkä osaa auttaa oikein muussa kuin niissä pelillisissä jutuissa. Niin sille kaikki jää urheilijan vastuulle. Sun pitää ensinnäkin hallita ne kahden käden sormilla oltavat tavallaan ominaisuudet ja niiden kehittäminen. Ja ylläpitäminen. Sun pitää olla 48 viikkoa vuodesta täydessä formissa, suorittaa 110% ja sen samalla miettiä omaa henkilöbrändiä ja sosiaalisia suhteita ja sitä, niin kuin tavallaan, sitä brändityötä, mikä liittyy taas siihen suuraan ja sen ura-aikaan ja sitten, mikä urheilijalla aina on mielessä, on se, että mitä jos mä epäonnistun, mitä jos mun ura katkeaa, niin mitä mä teen sitten seuraavaksi. Tavallaan joutuu olemaan niin monen erilaisen paineen ja ajatuksen ja kysymyksen ja itsensä kehittämisen äärellä, että se on tällä hetkellä vielä tosi kohtuuton määrä asioita, mitä ammattilaisilta vaaditaan, että joutuu olemaan aika yksin vielä tänä päivänä. Ja tuohon tasapainoon kommentoidakseni myös tässä, niin kyllä se kaikki lähtee niin kuin perustasolta, ne lähtee rutiineista. Sen pelaamisen ympärille rakennetut rutiinit, terveyttä edistävät valinnat ja sitten erilaiset työkalut, millä sitä voidaan taas tukea niitä juttuja. Niitä on erilaisia. Puhutaan tavoitteiden asettamisesta, suunnitelmallisuudesta ja sitä rataa, mutta rutiinit on aika isossa asemassa siinä, että se tasapaino pysyy. Oli kyse sitten työelämästä tai harrastuselämästä tai mistä tahansa tavoitteellisesta toiminnasta. Miten sitä sitten oppii nämä omat rajansa? Se on varmaan aika hiuksen hieno ero kuitenkin, että mikä on liikaa, mikä on liian vähän ja sitten taas mikä on tarpeeksi. Eemeli. No onneksi niitä rajoja sentään ei tarvitse oppia kuitenkaan ihan yksinkään, että kyllä se lähdetään siitä liikenteeseen, että oli kyllä sitten urheilu tai mikä tahansa muukin asia elämässä, niin toivottavasti tai hyvin monella ihmisellä pitää olla kuitenkin semmoinen tilanne, että löytyy se tukiverkostoa ja on ihmisiä, keltä myöskin niin kuin kysyä neuvoa, kysyä se, että miten voisi kehittyä, että jos puhutaan nyt e-urheilusta ja siitä, että miten voit kehittyä pelaajana, niin kun sä oot ammattipelaaja, sulla on siinä kuitenkin ympärillä muita pelaajia, sulla on valmentaja, sulla on organisaatio, niin myöskin ne oppii sua niin kuin, näyttää ja toteamaan niitä rajoja, oli sitä kyseessä peliympyrät tai pelin ulkopuoliset asiat. Et siinä näyttelee hyvin suurta osaa myöskin muut, että ei kenenkään tarvitse rajoja itselleen pystyä asettamaan, mutta tämmöinen tietty klisee on, että tekemällä oppii. Et kyllä se yleensä ne rajat melkein parhaiten siinä kohtaa sitten elämässä aina tulee vastaan, kun tulee erilaisia pettymyksiä ja epäonnistumisia, että niistä pitää vaan pystyä olemaan mahdollisimman niin kuin subjektiivisesti tarkastelemaan sitä tilannetta sitten ja ottaa opikseen virheistä. Kyllä, ja tuosta kun otan kopin tuosta, niin... Ai, anteeksi. Ei niin. Tuosta kun otan kopin vielä, niin just sitä, että siis se iso ero kanssa siinä, että jos pääsee pelaajana niin kuin saamaan sitä palkkaa, niin se tietenkin edesauttaa tosi paljon sitä, että nyt pystyy sitten keskittyä paljon enemmän, mutta kun löytyy suurin osa kaikista, niin kuin, jotka haluaa pelaa, sanotaan niin kuin ammatikseen, niin siitä tulee niin kuin todella vaikeaa, jos sun pitää tehdä töitä tai koulua siihen niin kuin ohella. Sitten sun pitää päästä vielä pelaamaan ja pitää niin kuin sitä formia yllä ja pystyy olemaan niin kuin parempi kuin muut ja päästä koviin joukkueisiin. Ja sitten sun pitää myös just todellakin pitää sitä niin kuin omaa henkistä hyvinvointia ja saada työ kautta kouluhommat tehtyä ja silleen, että sä nukut riittävästi ja ihan niin kuin sosiaaliset, sun muut, kaikki tukiverkostot, sun muut, niin kyllä siinä pää niin kuin tosi nopeasti räjähtää, jos ei saa sitä niin kuin hyvää tasapainoa kaikkea. Tukiverkostot on aika monta kertaa tällaisiksi niin must-asiaksi. Niin Tuomas, ketä se koet, että kuuluu sen tukiverkostoon? Mm,
No ehkä jos miettii pelaamisen kannalta vaan niin kuin tukiverkostoa, mitkä tukee sitä, että jaksaa niin kuin painaa päivästä toiseen, niin kyllä niin kuin on kaverit, perhe, tyttöystävä ja tuommoista. Sulla pitää olla semmoinen kannustava ympäristö, että mun mielestä se voi olla kuka vaan. Se voi olla vaikka joku isovanhempi tai ihan sama kuka, joka vaan ymmärtää sua ja sitä sun juttua, että kuinka paljon sä joudut laittaa siihen aikaa. Ja on mäkin silleen itse tajunnut, että niin kuin kaverisuhteissakin, että ne lähtee kyllä ympäriltä ne semmoiset, jotka ei ole niin hyviä kavereita, jos sä niin kuin pelat ammatikseen, että sulla on niin paljon sitä töitä, mitä sun pitää tehdä ja kaikkea muuta, niin kyllä siitä silleen karsiutuu, on mullekin karsiutunut paljon kavereita sen takia, niin kuin tämän pelaamisen takia, ja totta kai on tullut paljon uusiakin kavereita, että se vaan menee silleen ylipäätään elämässä tolleen. Monesti aina ne karsiutuu sitten ne, jotka ei ole välttämättä niin hyviä kavereita, mutta se on vaan nyt yksi varjopuoli tässä hommassa. No miten vanhemmat sitten esimerkiksi pystyisi tukemaan tätä nuorten pelaamista kotipuolessa, tätä Otto? Joo, toi on iso kysymys, että tätä voidaan tietotapaa myös niin kuin heijastaa oikeastaan kaikkeen nuoren harrastamiseen, maailmaa, urheiluun ja muuhun sitä, että mikä se vanhemman rooli on siinä nuoren kasvatuksessa. Se on ennen kaikkea se on tukea, kannustaa, tsempata siinä tekemisessä eteenpäin, tuoda se ruoka pöytään silloin, kun on sen aika ja pitää huoli, että rutiinit pysyy hyvänä. Kyllä se niin kuin, noit vähän sivuttiin jo aikaisemmin niitä aiheita, niin kyse on niistä semmoista hyvin perustasoasioista, mitkä pitää olla sen nuoren kasvun ja kehityksen kannalta kunnossa. Ja pitää olla semmoinen turvallinen ympäristö, niin kuin Tuomaskin mainitsi, että kun se ympäristö on kannustava ja ihmiset on sun puolella siinä asiassa, mitä sä haluat intohimoisesti tehdä, niin kyllä se tavallaan se kehittymisen ympäristö ja elämä on siinä vaiheessa aika vahvassa muotissa, että se, että perusasiat on kunnossa, ruoka, lepo, ympäristö, kannustus, kaikki tämmöiset, niin silloin päästään jo aika pitkälle, oli asia mikä hyvässä elämässä. Ja niin kenkkua kuin se onkin, niin monelle nuorelle, kun haluaisi pelata, että varmasti päiväpääksytysten, mutta just se, että tärkeimpänä, tai yhtenä tärkeänä juttua nostan myös vanhemmille sen, että semmoinen niin kuin rajanveto siihen pelaamiseen, että varsinkin jos siellä ei ole tehty semmoista rajanvetoa siellä perheessä, missä nuori pelailee, että onko se nimenomaan harrastus vai onko se e-urheilua vai kehitykseen tähtävää, mitä se on se pelaaminen, niin se nimenomaan keskustelu ja kiinnostus siitä aiheesta, että olisi semmoinen yhteen ymmärrys siellä perheen sisällä, että mitä sillä pelaamisella haetaan. Just noin otan kiinni vielä tuosta nopeasti. Anteeksi, otan vielä nopeasti kiinni tuosta Emililtä siitä, että kun nuori kulttuuri ja pelaajamassa on tosi, se kattaa oikeastaan koko meidän väestön jossain muodossa. Meillä on paljon erilaisia pelejä pelaavaa ihmistä, aina 10-vuotiaasta tai 5-vuotiaasta aina sinne 80-vuotiaaseen asti. Se on osa meidän harrastus- ja vapaa-ajan vieto, sosiaalista kulttuuria, kilpailukulttuuria, urheilukulttuuria. Niin se, että missä vaiheessa sit tunnistetaan, että tämä onkin mulle tavoitteellinen polku, että mä haluan tehdä tätä tosissani. Se on vielä tosi häilyvä se rajaväli. Vanhempia voi olla vaikea tunnistaa, sen takia se keskustelu, niin kuin Emeli sanoi, tutustuminen ja mukana olemisen lapsen harrastuksessa, sitä kautta sitten sen tavallaan, että sen syyn kautta sen arjen rakentaminen, sen pelaamisen harrastuksen ympärille, niin siitä on kysymys. No jos me nyt puhutaan nimenomaan tästä ammattipelaamisesta, niin kuka nyt sitten oikeasti huolehtii tästä pelaajasta, Mikael? No tietenkin, kuka huolehtii pelaajasta, niin totta kai pelaaja itse, sillä on todella paljon, niin kun, jos nyt jatketaan tällä tasapainolla, niin kyllä niin kun pitää itse pelaajanakin tietää ne omat rajat, että niin kun koska voi itse parhaiten, koska on paras niin kun oma hyvinvointi, ja että sitten niin kun pistää elämän pyörimään sen ympärillä. Et tosi usein se vaatii tosi paljon niin kun uhrauksia, niin kun, sä joudut tekemään niin kun, päätöksiä, isoja päätöksiä sen suhteen, että jos sä haluat kuitenkin pärjää ammatissa ja niin kuin tulla hyväksi pelaajaksi ja päästä niin kuin maailmalla isoksi, niin sä joudut tekemään omassa elämässä kyllä aina niin kuin semmoisia päätöksiä, jotka saattaa ehkä niin kuin heikentää just niin kuin Tuomas mainitsi, että niin kuin ystäviäkin häviää läheltä, kun joutuu tekemään niin paljon töitä ja joutuu niin kuin tasapainottaa sitä, että tietenkin nyt nämä perusasiat, eli unirytmiä ja muistaa niin kuin syödä hyvin, terveellisesti liikkua ja kaikki nämä, mitä me tosi paljon painotetaan just tuolla nuorisovalmennuksessa, koska tosi usein se menee myös siihen, että ne niin kuin nuoretkin miettii, että se on vaan niin kuin 12 tuntia päivässä pelaamista ja vedetään energiaa juomaan ja valvotaan koko yö ja vedetään 2 tunnin yöunilla sitten seuraavaan päivään, että sillä niin kuin pääsee niin kuin maailman huipulle ja lopuksi niin se ei vaan ole niin kuin se tapa, miten toimia.
Joo, ja tuohon vielä lisätäkseni, niin tosiaan se on muuttunut tässä, kun tämä kulttuuri tosiaan kehittyy koko ajan. Et muutamia vuosia takaperin voidaan sanoa, että pelaajaympärillä ei oikeastaan ollut sellaisia ihmisiä, jotka olisivat huolehtineet, koska vanhemmat ei vielä ollut mukana tässä kulttuurissa. Se nähtiin vielä vähän ongelmallisena tekemisenä. Oppilaitokset ei ollut mukana, seurat ei ollut mukana, pelaaja käytettiin bisneksen välineenä. Tavallaan pelaaja oli aika yksin sen oman jutun kanssa ja ei eikä ollut saanut mistään aikaisemmasta elämästä mitään malleja siihen, että mitä tämä on tämä niinku hyvinvointi ja niinku järkevä harrastaminen, tavoitteiden tekeminen, tavoitteiden asettaminen. Tämmöiset niin kuin perusasiat, jos puhutaan jostain tavoitteellisesta tekemisestä. Ja nyt se on oliko mennyt siihen vaiheeseen, että nyt meillä rupeaa olemaan niin kuin parikourallista erilaisia oppilaitoksia, olympiaurheilupolkuja. Meillä on valmentajakoulutuksia, ohjaajia syntyy tuolla. Se pieniä seuraa syntyy tuonne ihan ruohonjuuritasolle. Ja se harrastaminen ohjatustoiminnassa alkaa aina vaan aikaisemmin tänä päivänä. Ja se taas mahdollistaa sen, että se kuka huolehtii pelaajasta, se kysymys, niin se tulee kattamaan koko ajan aina vaan enemmän ihmisiä sisälleen. Ja se tässä hiljalleen ajan myötä niin eheyttää koko sen käsityksen tuosta niin kuin sekä tavoitteellisesta että ehkä vähän semmoista enemmän harrastuspelaamisesta. Ja organisaation näkökulmasta mä haluan vielä todeta tuossa, että kun Tuomaskin sanoi, että hän on siitä onnellisessa asemassa, että hänellä on niitä läheisiä suhteita, on tyttöystävää, on muuta, mutta niin kuin pitää todeta, että kaikilla välttämättä ei ole niitä ihmisiä, kenelle välttämättä puhua, niin mekin halutaan olla organisaationa semmoinen tekijä tässä kentässä, että meiltä löytyisi aina joku, kenelle pystyy puhumaan, mitä sitten ikinä, vaikka päivän säästä. Että minä tai meille Kristeri, niin pyritään olemaan mahdollisimman läheisissä väleissä koko ajan pelaajien kanssa ja kyselen ihan päivän kuulumisia ihan vaan sen takia, että on joku, kenelle puhua ja mahdollisimman matalalla kynnyksellä vielä. Tässä me päästään aivan loistavalla aasinsillalla siihen, mitä viime aikoina on mediassa myös puhuttu paljon tästä pelaajien kuormittumisesta ja loppuun palaamisesta. Ihan niin kuin normaalissakin elämässä niin voi tulla stressiä ja paineita työstä, opiskelusta. Ja tähän haetaan nyt sitten ratkaisuja e-sportin puolella vahvasti. Kuinka tärkeää tämä henkinen hyvinvointi on ammattipelaajalle? Aloitetaan meidän ammattipelaajasta Tuomaksesta. No totta kai se on todella tärkeää, että sä voit hyvin ja sulla on semmoinen positiivinen ajattelutapa ja sä innolla ootat, että sä pääset pelaamaan. Semmoinen niin kuin ylipäätään hyvinvointi niin kuin fyysisestikin on aika tärkeet mun mielestä. Mutta kyllä sitä ehkä vähän silleen, sitä on e-sportsissa tosi vaikea, vaikka niitä pelimääriä, että mikä kuormittaa sut loppuun, niitä on tosi vaikea silleen vähentää kuitenkaan silleen, että ei voida sopia yhdessä, että pelataan kaikki vaan 5 tuntia päivässä, niin taso pysyy, niin kuin, että taso ei kasva liikaa. Vaan se on sitä, että kaikki koko ajan vaan pelaa enemmän, kaikki tekee enemmän duunia, kaikki haluaa olla niin kuin siellä huipulla. Niin se on tosi vaikea sille lähteä, niin kuin, koska se on vaan niin kuin fakta, että jos sä pelaat niin kuin vaikka joku 4 tuntia päivässä, haluat olla huipulla, niin ei se vaan tule riittää, että sä on niin kuin jotenkin superlahjakas. Että se on vaan e-sportsissa silleen, että siitä paljon puhutaan, että pitää olla niin kuin voida hyvin ja ei saa burnouttaa ja tälleen, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että sun pitää niin kuin mennä sinne ihan rajalle asti, jos sä haluut niin kuin menestyä ihan sama mikä peli se on niin kuin e-sportsissa. Että ei se riitä, että sä vaan pidät mielen virkeänä ja pelaat sen verran kuin jaksat, että sun pitää kyllä tehdä sitä duunia silloin, kun se tuntuu vähän, ei tunnu niin kivalta, mutta kyllä tietysti siinä pitää mennä järki olla, että sä et ihan niin kuin loppuun asti polta itseä, mutta kyllä sun pitää siellä rajoilla pyöriä, että sä tunnistat ne omat rajat ja sitten kehityt tarpeeksi. Joo, ja totta kai aikaisemmin tuosta rutiineista sillain, että mihin, oliko Otto vai Mikael, joka viittasi tuossa aikaisemmin, että kuinka tärkeää vai oliko jopa molemmat, mutta se linkittyy myös tähän hyvinvointiin, että kuinka tärkeää on se rutiinit ja ne päiväkausirytmit ja muut. Ja sitten kun nimenomaan puhutaan tier 1, tier 2 tai tier 3 tason pelaamista vaikka, eli ja tier 1 tason olisi tämä niin sanottu maailman huippu, oli kyseessä peli mikä tahansa, niin nimenomaan siellä on pikkasen helpompaa, vaikka kilpailu on totta kai kova ja ei ihan yhtä vaikea, tälleen vaikeampaa se huipulla pysyminen, mutta se, että siellä sentään tiedä yksi tasolla näillä huippujengillä, niin siellä on selkeät niin kuitenkin pääsääntöisesti kalenterit ja tiedetään etukäteen niin kuin mahdollisesti jopa kuukausia eteenpäin, että minkälainen se turnauskalenteri tulee olemaan, mutta sitten tänne huipulle pyrkivät mahdollisesti myöskin nuoremmat pelaajat, skeneen tulevat pelaajat, kun puhutaan tier 2, tier 3 tasoista, niin siellä se vasta vaikeaa onkin se rutiineiden ja niin kuin päiväkausirytmien pitäminen, koska näitä turnauksia tulee, kun sulla tulee invite tai joku muu tämmöiseen turnaukseen, sun on pakko melkein tarttua siihen tilaisuuteen, niin sulla saattaa olla ellisenä iltana vaikka 12 matsia seuraavana aamuna kello 12 uudestaan matsi. Että nimenomaan sitä, se on ehkä yksi, halusin tuoda vain niin kuin ongelmakohdan tässä, mikä tekee se tosi hankalaa tällä hetkellä tosi monelle.
Mä voisin vielä kommentoida tuohon muutamalla ajatuksella siitä, että toi on ihan totta se, että kun kilpailu kovenee, niin sen optimoinnin pitää elämässä myös koventua. Toki niin kuin kaikessa tekemisessä niin pitää olla jonkunlainen vuosikello siinä, että missä vaiheessa sä oikeasti palaudut tekemisestä. E-urheilussa ei vielä ole ollut tämmöistä urheilumaailman tyyppistä peruskuntokautta kautta kilpailukautta, kilpailun valmistavaa kautta tyyppistä ajattelua, koska kilpailukausi on ollut aiemmin tässä koko ajan päällä. Heinokuussa 2 viikkoa lomaa, joulukuussa 2 viikkoa lomaa, muuten mennään koko ajan täydet lasissa. Ja varsinkin nyt ennen korona-aikaa, niin matkustaminen oli mukana siinä, niin 200-300 päivää vuodessa matkustamista, kaikki muut kovaa treenaamista ja täysiä pelaamista, kovaa täyttä suorittamista, niin eihän semmoista kukaan pysy kunnossa. Ja varsinkin kun me tiedetään, että se pelaajien niin kuin tavallaan ympärillä olevat asiat, se optimointi. Totta kai pelaaja voi pelata hullusti tunteja, mutta se vaatii sen, että sä oot palautuneessa tilassa silloin, kun sä teet tosissaan, että sä et pysty oppimaan, sä teet hukkatyötä, sä jopa teet itsellesi haitallista työtä, jossa väsyneellä hermostolla, väsyneellä mielellä teet toistoja, niin se enemmänkin luo sulle vääriä tapoja tehdä niitä asioita. Et kaikessa huippu-urheilussa, missä tehdään valtavasti määrää, niin koko sen muun elämän pitää olla ihan todella mintissä. Sulla pitää olla fyssärit ja psykologit ja kaikki ympärillä siinä arkirytmissä. Joku tuo sulle aamiaisen käteen ja pistää sut petiin ja peittelee, antaa pusua otsalle ja muuta. Se paketti pitää olla tosi mintisessä kunnossa, jos meinaa tehdä niin kuin sitä ihan täyttä kilpailua valmistavaa kilpailukautta niin kuin ihan täydellä fokuksella, koska muuten kroppa ei vaan yksinkertaisesti mieli ei kestä sitä. Sitten ongelmat rupeaa pikkuhiljaa kasaantumaan. Ja ihan tuohon niin alkuperäiseen kysymykseen vastauksena, niin se mielenterveys on kaikki kaikessa. Mielen jaksaminen on kaikki kaikessa, koska se on sun se absoluuttinen työkalu kaikessa, mitä sä teet. Jos se rupeaa horjumaan, niin sä rupeat pala palalta nakertamaan kaikkia näitä sun muita toimintaedellytyksiä alaspäin. Ja jossain vaiheessa huomaat, että se on ollut liikaa ja sitten on pitkä matka ylös. Mites Mikael, miten sä näet, että mitä kaikkea tähän pelaajan, nimenomaan ammattipelaajan henkiseen hyvinvointiin kuuluu? No tietenkin henkiseen hyvinvointiin, no siis totta kai toi on niin kuin, mitä voisi sanoa, niin kuin personal kysymys silleen, että kaikilla on varmaan omia vastauksia tohon, mutta siis mitä mun mielestä niin kuin hyvinvointiin kuuluu on loppujen lopuksi, niin kuin, ainakin nyt kun puhutaan niin kuin vähän jos puhutaan nyt vähän nuoremmista, niin on justiinsa se, että niin kuin, se, että jaksaa ja se, että niin kuin haluaa päästä niin kuin pitkälle, niin mun mielestä siis todella hyvä startti siihen on justiinsa, mä tiedän, että tämä sana tulee taas, mutta se tasapaino. Eli justiinsa pitää niin kuin, ystävät, niin kuin, on yhteydessä ystäviin, yrittää saada vanhemmat ymmärtämään, että tämä ei ole vaan mikään niin kuin harrastus, että tästä halutaan oikeasti tehdä jotain ammattia ja siitä, että siitä saa just sitä tukiverkostoa ja toivottavasti tietenkin kaikki vanhemmat ei ymmärrä vielä tietenkin tästä, mutta siksi kiva, kun meillä on näitä paneeleja, voidaan keskustella tästä. Ja sitten justiinsa, että nyt kun mä puhun niin kuin urheilusta ja tälleen, niin esimerkiksi mä en ole koskaan ollut mikään superurheilija, mutta se, että menee niin kuin esimerkiksi puolen tunnin kävelylle, jos tuntuu, että jotenkin pää on ihan pakkaantunut ja ei saa ajatuksia suoraksi, niin käy kävelyllä tai tekee jotain, niin kuin, tekee jotain muuta muuta, joka niin kuin pystyy sen pään sitten niin kuin ns. Resetoimaan. Ja mun mielestä siis ainakin omasta kokemuksesta on niin kuin pari tärkeitä asiaa, eli niin kuin hyvä uunirytmi, nukkuu hyvin, syö hyvin ja sitten justiinsa se tukiverkosto, kelle voi jutella ja kelle pystyy niin kuin jakaa omia ajatuksia tai taakkoja. Se on mun mielestä semmoinen hyvä holy trinity. No mitä sitten pitäisi huomioida omasta henkisestä hyvinvoinnista, jos pelailee ihan vaan niin kuin harrastuksena, Mikael? Pelaaminen nimenomaan on muille. Työssä käyvät ihmiset, muut, jotka tulee raskaan päivän jälkeen kotikoneelle, ajattelee, että ei vitsi, on pakko tehdä jotain omaa aikaa, vähän rentoutuu, menee pelaa kaveriten kanssa. Ja yksi, mikä on erittäin tärkeä juttu tuossa, on se, että sä löydät itsellesi samoista syistä ja merkityksistä pelaavia ihmisiä sun peliporukkaan, koska jos sulla on erilaisia tavoitteita oleva peliporukka, niin siellä porukka ärsyyntyy ja turhautuu, kun osa tekee vaan rennosti, haluaa vähän rentoutua ja vaihtaa kuulumisia ja tehdä semmoista hauskaa. Sitten on joku, joka painaa ihan täydet lasissa ja suuttuu, jos ei heti järjesty asiat silleen tai ei tule menestystä, niin se on myös sellainen niin kuin, tavallaan vaarallinen tavallaan asia tuossa osana sitä pelaamisen käyttämistä hyvinvoinnin välineenä. Mä haluaisin nopeasti ottaa tuosta vielä kopin omalla henkilökohtaisella kokemuksella, että mulle just se tärkein motivaattori pelaamisessa on ollut aina niin kuin kilpailullisuus. Ja mä oon pystynyt toteen itselleni mun aktiivuuden jälkeen, että vieläkin vaikka en aktiivisesti pelaa, mutta koska haluan aina pelata kilpailullisesti, mitä ikinä pelaankin, niin se ei ole mulle palauttavaa henkilökohtaisesti. Joten
ja siihen myös mun pitäisi oppia. Että varmasti mä toivottavasti tuun löytämään vielä pelejä tänä elämän varrella, että mitä mä pystyn pelaamaan myös palauttavassa mielessä. Mutta silloin kun puhutaan nimenomaan harrastepelaajasta, joka ei halua kehittyä sillä uralla, niin ehkä se palautuminen olisi se niin kuin tärkein, ja viitaten noihin Oton aikaisemmin sanomiin juttuihin, on nimenomaan just se, että se ei saa näytellä silloin liian suurta osaa siinä elämässä, että ne muut tärkeimmät velvollisuudet, mahdolliset työt, opiskelut, muut ei saa silloin kärsiä, vaan sitä pitää pystyä huomaamaan, että jos se pelaaminen on harrastus, mutta se kärsii liikaa ne muut asiat, ja sä et palaudu sillä aikaa, kun sä pelaat, niin sitten ehkä kannattaa miettiä joko, että mitä pelaa, kenen kanssa pelaa ja minkä takia se ei ole palauttava? No nyt kun on sitten taklattu tämä tasapainoinen pelaaminen ja oma hyvinvointi, niin miten sitten kehittyä paremmaksi pelaajaksi? Eli mistä tunnistaa tällaisen hyvän pelaajan, mitä on hyvän pelaajan ominaisuuksia, Tuomas? No jos puhutaan näin CS:stä, niin jos aloitetaan ihan niin kuin pelin ulkopuolisista asioista, niin sen on ainakin itse huomannut, että semmoinen, että sä osaat työskennellä ryhmässä, sun ei välttämättä tarvi olla niinku parhaita kavereita, mutta silleen pitää tulla hyvin toimeen. Et monesti puhutaan jossain työelämässä, että sun pitää vaan niinku tulla, kunhan tuu toimeen ja pystyt tekemään töitä sen kanssa, niin mun mielestä se ei kuitenkaan ihan päde ainakaan CS, että sä vietät niin paljon aikaa niiden tyyppien kanssa, että sun pitää niinku oikeasti vähän tykätä niistä tai silleen niinku pitää niitä hyvinä tyyppeinä, että jaksaa työskennellä. Että semmoinen, että sä osaat työskennellä erilaisten ihmisten kanssa, osaat niinku vähän lukea, että miten vaikka puhuu jollekin toiselle tyypille, että se ei vaikka suutu jostain asioista tai kaikki tommoset asiat. Ja sitten tietenkin muita asioita tosta, niin on kaikki tämmöinen, että minkälainen sä oot silleen ylipäätään silleen niinku tyyppinä joukkueessa, että sä voit kehittää itseä, että sä voit vaikka esim. Mulle on puhuttu siitä, kun mä en ehkä aina ollut semmoinen, että mä oon tsempannut muita ja silleen, että mä oon vaan vähän silleen ollut ja pelaillut, mutta sitten mäkin oon alkanut enemmän sitä miettiä, että kuinka paljon se vaikuttaa se, että sä itse niin kuin kannustat muita, joku tekee jonkun hyvän suorituksen, kehut sitä. Kaikki tommosia ihan pikkujuttuja, niin noi vaikuttaa tosi paljon siihen ja niin kuin tekee susta hyvän pelaajan, tekee sun joukkueesta paremman. Ja sitten ihan semmoisia pelillisiä asioita, miten susta tulee hyvä, niin siitä ei ole semmoista niinku oikotietä onnea, että sun pitää vaan tehdä määrätietoisesti duunia. Tietenkin nykyään on hyvä, kun jos sä menet vaikka YouTubeen ja katot jotain tutorial tai jotain vinkkivideoita tai tämmöisiä, niitäkin löytyy niinku, niitä on niinku liikaa melkein, että ei kannata sille liikaa alkaa miettiä, että yrittää tietyllä tavalla tai jollain oikoteillä yrittää niinku tulla hyväksi, että se on vaan niinku, teet sitä duunia, sit mietit just silleen, että niin kuin, että jos vaikka tuntuu, että sä pelaat jotain ihan hupipelejä, että niin kuin, miksi sä teet sitä, että sä voisit tehdä sillä ajalla vaikka jotain, että keksit jotain uusia juttuja sun pelaamiseen tai sille mietit vaiheelle niin kuin tavallaan fiksummista sun omaa kehittymistä, että et vaan pelaa silleen huvikseen, vaan laitat siihen tunteja ja näin. No Tuomas, jos sun pitäisi sanoa joku yksi hyvä ominaisuus sinusta pelaajana, niin mikä se olisi? Mikähän se olisi? No en mä tiedä, kyllä mä ainakin itsestä tunnistan sen, että mä oon silleen niinku aika, munkaan on aika helppo tulla toimeen ja mulle on silleen helppo sanoa asioista, mä en suutu niinku toisille ja silleen mä oon hyvä ottaa niinku palautetta vastaan ja mä tykkään siitä, että mulle sanotaan niinku virheistä ja tälleen, että se on ainakin mun mielestä yksi tärkein taito silleen, että jos varsinkin jos sä pelaat niinku meet vaikka uuteen joukkueeseen, missä on parempia pelaajia kuin sä, niin silloin sun pitää osata ottaa sitä palautetta oikeasti vastaan, että sä et niinku, jos joku sanoo sulle virheistä, niin et sä niistä voisi suuttua, että sun pitää vaan ottaa niistä opiksi, niin ainakin se on semmoinen yksi piirre, mitä mä pidän itsellä, että se on kunnossa. No, siis mun on pakko nostaa. Ei kun niin, piti vaan nostaa tuosta justiinsa se, että pakko kyllä nostaa sille heti Tuomakselle ylös se, että toi on kyllä niinku oikeasti varmaan
yhtiä tärkeimpiä osa-alueita, niin kun menee uuteen joukkueeseen, on just se palautteen ottaminen, koska niin monet joukkueet niin kun saa semmoista sisäistä riitaa, ja loppujen lopuksi joukkueet tosi usein kanssa niin kun lopettaa pelaa yhdessä sen takia, koska ei pysty ottaa vastaan palautetta, sieltä tulee niin kun ristiriitaa, niin kun saatetaan olla niin kun vihaisia omille tiimikavereille, joilla loppujen lopuksi kaikilla on se sama niin kun sama maali, mihin yritetään päästä, ja siis niin kuin mun mielestä on todella tärkeää, että pystyy antaa palautetta sekä ottaa palautetta, niin halusin vaan sen pointin nostaa ylös, että se on mun mielestä myös yhtiä tärkeimpiä osa-alueita, jokaisen tiimikaverilla pitäisi olla se. Ja mä voisin tuohon tuosta napata vielä kiinni siitä, että jos mennään noin niin kuin, jos pilkotaan sitä oikeasti niin kuin pelaajan ominaisuuksia tietyllä tapaa metatasolle, että minkälaisia, ehkä näin kuin ehkä lajianalyysin näkökulmasta, jos puhutaan, niin kun alussa puhuttiin, että mitä vaatii olla ammattipelaaja, niin se vaatii aivan kamalasti. Sulla pitää olla tosi hyvät visuaaliset taidot. Tämä on visuaalinen pelimaailma. Se vaatii tosi paljon erilaista hahmotuskykyä. Sun pitää olla tosi pitkälle harjantunut hienomotorinen kyky suoriutua. Tämä on hienomotoriikka, vähän niin kuin snookerit ja muut. Ja tosi pienelle, pitkälle viety hienomotoriikkaa, salaman nopea päätöksentekoa ja reagointikykyä. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, mitkä kehittyy siellä ihan varhaislapsuudessaan. Ne ensimmäiset tavallaan niin kuin, sieltä se syntyy sitten nämä niin kuin elementit näille. Sitten se vaatii sosiaalisia taitoja. Sun pitää olla tosi taitavat ihmissuhdetaidot ja kommunikaatiotaidot, palautteantotaidot. Sun pitää oppia säätelemään sun tunteita. Se on tosi tärkeässä roolissa. Tuossa mainittiinkin aikaisemmin, että tulee paljon riitoja sen takia, koska ollaan väsyneessä tilassa ja tunteet heittelee ja niitä annetaan ulos tähän huonossa paketissa. Pitää olla tosi vahva pitkälle viety paineensietokyky. Puhutaan isoista jutuista, omasta urasta, menestyksestä, joukkueen urasta, tämmöistä asioista. Sitten puhutaan taidosta käsitellä ja hallita omaa stressiä, palautumisesta, itsereflektionin taidosta, mistä Tuomaskin puhui, että sun pitää jatkuvasti pohtia sun omaa tekemistä, että mitä sä teet väärin, mitä sä voisit tehdä paremmin, mistä sä voisit oppia, mistä sä voisit vähän ruuvata. Itseluottamus on kaikessa urheilussa yksi A ja O juttu. Hyvä peruskunto ja keskittymiskyky. Ei tarvitse sen kummempaa fyysistä kuntoa, kunhan on hyvässä peruskunnossa. Se auttaa sua palautumaan, se auttaa sua sietämään stressiä, se auttaa sua keskittymään. Sitten pitää olla semmoinen kestävä, pitää hallita semmoinen kestävä ja suoritusta tukeva elämäntapa. Se on kanssa isossa osassa. Se on sitä kaikkia rutiinia ja näitä. Ja sekään ei ole niin itsestäänselvää. Sen lisäksi pitää olla sitoutunut, omistautunut, motivoitunut. Tämmöisiä termejä, ei itsestäänselvyyksiä, mutta se on sitä omaa tavoitteiden asettamista ja omaa uransa ymmärtämistä taas, että mihin sä oot menossa. Sitten pitää olla taito tosiaan asettaa tavoitteita ja suunnitella sitä sun polkua. Se on valtava kattaus. Ei riitäisi kahdenkään sormet niihin ominaisuuksiin, mitä se vaatii oikeasti metatasolla kehittyä ja kasvaa huippupelaajaksi. Ja se on pelaaja on aika yksin noiden asioiden kanssa tällä hetkellä, että se on valtava kattaus erilaisia ominaisuuksia. No, tämä on tosi laaja kysymys, mutta Eemeli, miten tunnistaa näitä omia taitojansa ja kehittyä niissä? No se on laaja kysymys, ja tuossa aikaisemmin itsekin taisin viitata siihen, että onneksi niitä ei tarvitse kuitenkaan täysin itsekään tunnistaa, mutta se itse reflektointitaito on aika tärkeä, ja ennen kaikkea nimenomaan se, että mitä niihin tunteihin laittaa. Eli jos kuvitellaan se, että maailman huipulle pääsee vaikka on kyseessä perinteen urheilu tai e-urheilu, niin vaikka alle prosentti pelaajista, niin silloin todennäköisesti sun pitää tehdä jotain muuta kuin ne vierustoverit siinä ympärillä tekee tai sun kaverit. Ja se, että niin kuin tuossa Tuomaskin sanoi aikaisemmin, että löytyy jos jonkinlaista vinkkivideoa tuolta netistä, niin se, että se niin kuin oman harjoittelurutiinin ohjelman löytäminen ja vaan siitä niin kuin kiinni pitäminen, niin se on niin kuin ehkä se tärkein juttu, että lähtee vaan tekemään ja etenee ja yrittää kehittyä. Ja totta kai tässä sitten varmaan vielä hetken päästä puhutaan, mutta myöskin sitten näyttelee nimenomaan niin kuin valmennukset ja erilaiset niin kuin pelikerhot ja muut ryhmät sitten myöskin hirveän tärkeitä osaa siinä, että miten nuoret tulee kehittyä. Miten mitä näihin omiin vahvuuksiin vai pitäisikö hieman nimenomaan heikkouksiin? Sekä että hyvin yksilökohtaisesti. Totta kai riippuu siitä, että mitkä on ne heikkoudet ja vahvuudet. Että jos sun heikkous on se, että sä et pysty millään tapaa kommunikoimaan vaikka muiden sun tiimikaverien kanssa, että sun vuorovaikutustaidot on käytännössä katsoen ihan olemattomat, niin silloin semmoista asiaa kannattaa ehdottomasti kehittää. Mutta se, että jos sä oot sitten vaikka otetaan esimerkkinä Counter-Strike, jos sä oot sun joukkueen niin sanottu IG, eli johtohahmo, eli mietit taktiikoita ja ohjaat pelaajia, niin silloin se sun vaikka
niin sanottu aimi, eli se kuinka hyvin tähtäät siellä pelissä, niin se ei näyttele silloin niin tärkeää osaa sen. Totta kai se tarvii olla tietyllä tasolla, mutta se on hyvin tapauskohtaista näillä pelaajilla, että mitä asioita tarvii kehittää ja mitä ei. Mitäs Otto on tästä mieltä? Miten kehittää omia taitojaan ja päästä eteenpäin? Ehkä siihen kysymykseen, niin olla utelias. Se on aika hyvä lähtökohta. Tutkia omaa ja muiden tekemistä. Oppia niistä. Se on semmoinen, niin kuin, se on ehkä semmoinen niin tiipistöisesti se kaikkein tärkeä asia tuossa. Jatkuva itsereflektointi ja muiden tekemisestä oppiminen. Ja sitten se, että kysyy apua. Nämä on niin kuin tämmöiset ehkä kolme semmoista asiaa, millä pääsee aika pitkälle tälläkin alalla. Joo, ja tuohon mä haluan nostaa vielä just sen, että tuossa just tulee, kato, kun tuossa just tulee ne organisaatiot niin kuin apuun todella paljon, että kun tarvii apua just niin kuin noissakin asioissa, niin sitten organisaatiolla tosi usein on just niin kuin valmentajia, tai ehkä jotain niin kuin isoilla organisaatioilla saattaa olla niin kuin psykologeja sun muuta, jotka pystyy auttamaan sitten niin kuin kaikkiin noihin asioihin, että sitten tietenkin, kun jos sä oot uusi pelaaja ja haluat niin kuin NS löytää sun reitin, niin silloin siis Otto sanoi tosi hyvin sen, että pitää olla utelias ja pitää niin kuin yrittää itse löytää ne omat jutut, että mitä pitää parantaa ja niin kuin, mihin pitäisi keskittyä ja tällä. Ja psyykkinen valmennus ylipäätään tulee näyttelemään niin kuin suurta osaa ihan varmasti myöskin meidän lajissa. Että ihan perinteisessäkin urheilussa niin psyykkinen valmennus on kuitenkin verrattain suht tuore juttu. Niin tämmöisessä näin hienomotorisessa jutussa, missä niin kuin nuoria on ja ei ole vielä semmoisia tiettyjä standardeja välttämättä sieltä hirveän nuoresta, kun lähdetään eteneen pidemmälle. Että sen, mikä on huomioinut nuorissa, niin monesti semmoisilla on hienoinen etulyöntiasema. Se ei välttämättä ole merkittävä, mutta semmoiset niin kuin, nuoret e-urheilijat tällä hetkellä, kellä on sitä perinteisen urheilun taustaa, monesti varsinkin nimenomaan joukkueurheilutaustaa, niin siellä on sitä pikkasen sitä niin kuin nahkaa kasvettu siellä niin sanotulla pukukoppikeskustelulla, että on opettu ottaa sitä kritiikkiä vastaan ja antaa kritiikkiä. Mutta tuo, minkä Otto nosti nimenomaan, että olla utelias ja kiinnostunut ja jatkuva halu kehittyä, niin ehkä se on se avain kuitenkin siihen menestykseen sitten. Kuten tuossa sanoitte, niin omien taitojen tunnistaminen on tärkeää ja sitä voi oppia esimerkiksi tällaisissa valmennuksissa ja kursseilla. Niin mitä hyötyjä Telian kanssa yhteistyössä toteutetuista juniorivalmennuksista sitten saa? Otetaan sieltä vaikka Mikael. Joo, eli siis me käydään niin kuin läpi tuolla nuorisovalmennuksessa, niin me käydään läpi siis ihan niin kuin, voisi sanoa vähän niin kuin yritetään käydä läpi kaikki osa-alueet, niin kuin jos haluaa, nyt tietenkin kun tämä nyt on CSGO, mistä puhutaan, niin kuin jos haluaa päästä ammatti CS-pelaajaksi, eli käydään tietenkin kaikki niin kuin mekaaniset taidot läpi, mitä se vaatii niin kuin mekaanisilla taidoilla niin kuin palvelimella tehdä, mitä kaikkea pitää osata ja niin kuin joukkuepohjaisesti, niin kuin just kun niin kuin Tuomas sanoi, että paljon pitää olla niin kuin ei oikeanlainen henkilö, mutta että pitää osaa niin kuin työskennellä vähän niin kuin kaikkien kanssa ja ottaa vastaan niin kuin, ottaa sitä vastuuta kanssa ja ottaa niin kuin vastaan palautetta ja pystyy siitä vaan parantumaan. Ja sitten tietenkin, justiinsa niin kuin monesti kertaa ollaan tässä 40 minuutin aikana mainittu, niin tasapaino ja kuinka tärkeää se on, että se niin kuin vaan tosi usein mä oon kuullut, että tosi monella NS-nuorella loppuu motivaatiot olla pelaamisella. Ja sit mä oon niinku vähän kysellyt kans niitä, että miksi. No sit on silleen, että no mä pelaan 12 tuntia päivässä, mutta musta tuntuu, että mä en tuu vaan paremmaksi millään. Ja sitten siinä aletaan sitten, niinku, no siinä heti niinku ekassa lauseessa kuulee kans sitten, että niinku, et ne ei tee mitään muuta kuin pelaa. Sit mä oon just kysynyt, niinku, että ihan niinku pienistä asioista, että käyt sä ulkona, et niinku, että on urheiletko ja tälleen, että mitä vanhemmat on sitä mieltä. No vanhemmat ei tykkää, kun hän pelaa, mutta hän pelaa kuitenkin. Ja, eli siellä niinku heti löytyy paljon noita niinku tekosyitä, vaan syitä, miksei niinku NS-peli lähde yhtä hyvin käyntiin kans noilla nuorilla. Niin sitten kans siis olen puhunut tosi monen kanssa, että kun ne saa sen niin kuin hyvän tasapainon niin kuin käyntiin, että niin kuin mä oon tosi monelle sanonut, että tosi monet tietysti suurin osa on kaikki koulussa, tai kaikki on koulussa. Eli mä sanon aina niille, että ennen kuin valmennus alkaa, niin tehkää läksyt. Niin sitten ei haittaa, että jos valmennus menee 15,5 tuntia niin kuin yliajaksi, että jos meillä on hyvät pelit kesken, niin ei haluta lopettaa kuitenkaan. Ja sitten niin kuin kaikki huomaa, että kaikki on niin kuin hyvällä tuulella, kun ne tulee sinne, niille ei ole mitään, joka niin kuin stressaa siellä takaraivossa, että ai niin, että joo, että hei, että mun tää vielä tämän jälkeen tehdä nää ja nää läksyt ja äiti ei tykkää, kun mä oon täällä koneella ja tälleen, niin mut joo, siis niinku, että tosi paljon puhutaan just siitä tasapainosta ja että kuinka paljon se vie sua niinku eteenpäin sillä. No mitä niissä valmennuksissa oikeasti Otto tehdään?
Mä luulen, että Eemeli ja Mikael saattaisi olla parempia vastaamaan tuohon Telian valmennuskysymykseen, jos haluatte ottaa kopin siitä. Ja tuossahan paljon tulikin nimenomaan Mikaelille nimenomaan, että mitä siellä tehdään, mutta mä voisin tuoda semmoista toisenlaista näkökulmaa nimenomaan organisaation näkökulmasta, että minkä takia ylipäätään niin kuin lähdettiin tätä tekemään ja tehdä niitä asioita, mistä Mikael tuossa äsken niin kuin puhui siellä, mutta just se, että silloin 2016 marraskuussa, kun Helsinki, tai silloinen Helsinki Retsi, eli nykyinen Horets perustettiin, eli meidän emomme IFK laittoi tämmöisen lafkan pystyyn, niin silloin oli heti niin kuin ajatuksena se, että halutaan lähteä jollain aikajänteellä tekemään nimenomaan nuorisovalmennusta, koska sieltä meidän emolta tulee nämä nimenomaan arvot siinä, että halutaan olla semmoinen vastuullinen, yhteiskuntavastuullinen seura, jolla on nimenomaan tämmöistä nuorisotoimintaa, että me halutaan olla kasvattajaseura ja tuottaa niitä omia nuoria ja mahdollisia tulevaisuuden talentteja. Että nimenomaan, että tärkeimpänä juttuna tuo meidän nuorisotoiminnassa on se, että kehitetään niinku kokonaisvaltaisesti sitä nuoren ajatusmaailmaa siitä, että miten tulla paremmaksi pelaajaksi. Joo, ja mä voin vielä siihen lisätä, että mitä me siellä tehdään. Eli me ollaan niin kuin jaettu nyt, että tuo nuorisovalmennus on 10 viikkoa, se kestää se, tai 10 kertaa. Ja siinä sen 10 kerran aikana niin käydään läpi tietenkin kaikki mekaaniset taidot, mitä siihen kuuluu, miten niitä voi treenata niin kuin yksittäisesti ja miten sitä voi tehdä treenirutiineja. Sitten tietenkin omien heikkouksien löytämistä omasta pelityylistään ja pelaamisestaan ja miten niin kuin parantaa omaa peliä. Sitten tietenkin puhutaan paljon siitä, että miten pelata joukkueessa, tärkeitä osa-alueita just niissä joukkuepelaamisessa, koska loppujen lopuksi kaikki, kenet mä oon tavannut nuorisovalmennuksessa, niin haluaa pelaa joukkueessa. Niin me tuodaan tosi paljon esiin siitä, että miten käyttäytyä joukkueessa, miten olla hyvä joukkuekaveri palvelimella ja palvelimella ulkopuolella. Että kuten Tuomas kanssa monta kertaa sanoi, että siellä loppujen lopuksi, kun ollaan niin paljon yhdessä, että niin kuin Tuomas sanoi, että niin kuin kello 1:stä niin kuin 7-8, niin siellä ollaan 7-8 tuntia päivässä, 6-7-8 tuntia päivässä samojen tyyppien kanssa, niin että kuinka tulla hyvin toimeen muiden kanssa. Ja sitten vaan tietenkin, että miten löytää se niin kuin tasapaino noiden kaikkien asioiden välillä, että pitää omaa treenirutiinia yllään, miten parantaa omaa pelaamistaan ja niin kuin miten pelata joukkueessa ja miten pystyy parantamaan oman sekä joukkueen niin kuin pelaamista justiinsa niin kuin eri tyyleillä. Esimerkiksi justiinsa, että katsoo niitä demoja omista peleistä, joukkueen peleistä, tuo esiin hyviä huonoja asioita, mitä tapahtuu, korjattavia asioita omasta pelistään ja justiinsa se, että pystyy antaa sekä ottaa palautetta. Siinä on niin kuin muutamia asioita, mitä me käydään tosi paljon läpi. No monia varmasti kiinnostaa tässä vaiheessa, että miltä Suomen e-urheilun tulevaisuus nyt sitten näyttää, niin käydään kierros tähän loppuun. Aloita vaikka Eemeli. No kyllähän se tällä hetkellä varsinkin väkilukuun nähden näyttää aika valosalta, että paljon nuoria lahjakkaita talentteja on tulossa sieltä ja nimenomaan tämmöisiä niin kuin meidän tapaisia valmennusryhmiä ja muita tulee, mikä on hyvä asia, koska silloin päästään sieltä heti nuoresta asti luomaan niitä uusia niin kuin hyviä malleja, koska se on niin kuin on monta kertaa perinteisessäkin urheilussa todettu ja elämässä ylipäätään, että vanhoista malleista pois oppiminen on huomattavasti vaikeampaa kuin uusien oppiminen, joten se, että päästään sieltä heti nuoresta asti opettaa näille muksuille, että miten harjoitella oikein, miten käyttää ne tunnit oikein. Ja sitä tämmöistä nimenomaan ruohonjuuritason tekemistä niin kuin tehdään aika hyvällä sykkeellä koko ajan Suomessa ja lisääntyvässä määrin. Ja sitten myöskin se, että nyt on tämmöisiä monitoimihalleja tulossa eri paikkoihinkin ja muun muassa Karen Helsinki-projekti voi hyvin ja voimissaan, niin myöskin se, että päästään sitten nimenomaan tuomaan niitä tapahtumiakin tänne Suomen kamaralle. Ja tärkeimpänä juttu on niin toisin sen, että millä me pystytään pitämään meidän pelaajat täällä Suomessa. Siihen pitää löytää niin kuin avaimia vielä, että miten se onnistuu, koska tuotetaan hyviä talentteja, mutta niitä ei pysy täällä pienessä markkinassa hirveän hyvin pitämään. Mutta ehkä suurena juttuna toi tapahtuman järjestäminen, että me saataisiin tänne kansainvälisiä tapahtumia nimenomaan tuotu enemmän se tekemistä tänne Suomeen, missä on paljon lahjakasta talenttia ja osaavia ihmisiä muutenkin skenen sisällä. Mites Mikael? Siis, no, olen todella samaa mieltä kyllä Emelin kanssa tuossa ja siis
kasvavaahan tämä on, että siis niin kuin jos miettii ihan tässä sanotaan vaikka 4 vuotta taaksepäin, niin tota, eihän niin kuin Suomi tota e-sportskene oli todella pieni, että jos katsoo ihan vaan, että kuinka paljon se on noussut tässä viimeisen muutaman vuoden aikana, niin kyllä mulla on uskoa ja toivoa siitä, että ihmisiä kiinnostaa koko ajan enemmän ja enemmän justiinsa tämä, ja tosiaan paljon nuorta talenttia on tulossa niin kuin Suomessa koko ajan, ja itse asiassa siitä tuli myös mieleen, niin tota, on se kyllä niin kuin mahtava nähdä, että tässä 2 vuotta sitten, melkein puolitoista vuotta sitten vähän päälle, kun meillä lähti tämä ensimmäinen nuorisovalmennuskurssi käyntiin, niin tänään illalla meillä on justiinsa sitten ensimmäiset kurssilaiset, niin tota, he pääsivät nyt pari viikkoa sitten, aloitettiin akatemiajoukkue ja heillä on tänään ensimmäinen matsinsa, niin tota, vähän jännittää päästä katsomaan sitä tämänkin jälkeen. Että tosi nopeasti niin kuin tämä aika menee eteenpäin ja tota, niin kuin pelkkää toivoa ja haluaa kyllä tehdä paljon töitä sen eteen kanssa, että Suomi e-sportskene niin kuin vaan kasvaa. Mites Otto, onko vielä jotain lisättävää? Paljonkin lisättävää mielessä tuossa. Emeli ja Mikael nosti tosi hyviä juttuja esille siinä tuosta, mitä tämä on. Eurolaaja käsite tällä hetkellä viihdettä, matkailua, kilpailua, struktuureja, kulttuurirakentamista. Siihen liittyy tosi paljon erilaisia asioita. Ja Suomi on tullut muutamia vuosia perässä tässä ylipäänsä, niin jos miettii maailman näkökulmasta euron kehitystä ja niitä semmoisia juttuja. Mutta se, että Suomi on nyt, mutta tulee olemaan lähitulevaisuudessa. Voidaan ruveta puhumaan maailman johtavasta e-urheilumaasta monessakin eri mittarilla. Suomessa tehdään tietysti suomalaiseen tapaan liittyen niin laadukasta koulutustyötä, suomalainen elektronisen urheilun koulutus, osaamisen vienti, osaamisen tuonti tänne. Kaikki tämä kasvaa kovaa vauhtia. Valmentajakoulutukset, valmennuskeskukset, kaikki tämä urheilijan polut, tutkimusmaailma. Meillä on tosi laadukasta ja tutkimukseen perustuvaa duunia Suomessa, mitä me tehdään jatkuvasti eri sektoreilla. Eli mä näen, että me tullaan olemaan niin kuin kasvatuksen, koulutuksen ja näistä näkökulmista johtavia maita hyvin, hyvin pitkälti elektronisessa urheilussa. 2017 puolustusvoimat otti e-urheilun omaksi urheilukoulun lajikseen, mikä oli tietyllä tapaa e-urheilulle itsessään jo aika iso juttu. Se oli ensimmäisiä tämmöisiä niin kuin yhteiskunnallisia rakenteita, mihin se e-urheilu hyppäsi sisään. Sitten Suomesta tuli ensimmäinen, Suomen elektrosiurruliitosta tuli ensimmäinen lajiliitto maailmassa, joka on kansallisen olympiakomitean varsinainen jäsen. Meillä on tosi paljon tämmöisiä asioita Suomessa, mitkä liittyy vastuullisuuteen, kasvatukseen, laadukkaan tekemiseen. Kaikkea tämmöisiä teemoihin, mitkä sitten pitkässä juoksussa tulee merkitsemään sitä, että meille tulee valtavan hyviä pelaajia, kestäviä pelaajia ja ihmisiä tämän alan ympärille, ketkä sitten todennäköisesti toimii tuolla ympäri maailmaa erilaisissa isoissa tehtävissä. Ja mä näen, että siinä näkökulmassa niin Suomi tulee olemaan aika hyvillä asetelmilla ihan tässä seuraavan 50 vuoden sisällä. Siinä tuli ainakin kirjallisen verran e-urheilusta tavaraa. Jep. Ja mä voisin vielä lisätä. Onko Tuomaksella vielä lisättävää tähän? No joo, mä voisin kertoa sille ehkä pelaajan näkökulmasta ja varsinkin niin kuin CS-maailman näkökulmasta, miten niin kuin ylipäätään verrattuna muihin maihin, niin CS:n tukeminen silleen Suomessa niin kuin erilaisilta yrityksiltä ja kaikki sponsorointi ja tommoset, niin se niin kuin turnausten järjestäminen on tosi tärkeää Suomessa. Että jos mietitään vaikka muita maita, niin monissa maissa ei todellakaan ole tämmöistä, että on vuodessa monta liigaa, jotka pyörii, niissä on rahapalkinnot. Siellä on suhteellisen niin kuin kova taso, että siellä on hyviä joukkoja, mukaan ihan Suomen huiput. Niin se varmasti niin kuin myös niin kuin paljon edesajaa sille ylipäätään suomalaista pelaamista sille, jos sä mietit, että sun tavoite on olla vaikka huipulla. Ja jos sulla ei ole niitä välietappeisiin sille, että nyt jos sä Suomessa oot suomalainen ja sä haluat päästä huipulle, niin sulla on hirveänä välietappeja, että eka vaikka on tavoite olla Suomessa vaikka päästä noihin isoihin turnauksiin tai niihin liigoihin. Sitten seuraava tavoite voi olla vaikka, että ollaan top 3 siellä. Sitten seuraava voi olla vaikka, että haluaa voittaa ne. Ja sitten sulla on hyvä polku sit, niin kun lähtee vaan eteenpäin. Että sun ei tarvitse silleen suoraan tavoitella silleen, että me pelaan tuossa maailman isoimmassa turnauksessa, vaan sulla on niin kuin tavallaan semmoiset hyvät välietapit. Että se on kyllä itsekin silleen kiitollinen siitä, että on saanut pelaa Suomessa, pelata kaikissa Telian turnauksissa, kaikissa mahdollisissa, niin ne kyllä silleen motivoi pelaajaa ja tiedät, että ne on niin kuin iso juttu monelle Suomessa. Kiitos Emelille, Mikaelille, Otolle ja Tuomakselle ja omasta puolestani haluan toivottaa kaikille oikein hyvää Assenpyöriä.
Kiitoksia. Hyviä pelihetkiä kaikille. Kiitos.